Remo täällä ja tämä on Bounty kautta Vaagersarjan 128 NHL 16 ja vastaan tulee Roope 109. Oli vastassa myös viime vuonna, mutta nyt on sitten ihan kyllä huomaa kehityksen kun katsoo tilastojakin tossa, mutta tänne siis lähetään ja Roope lähtee hakemaan palkkiota mun, no näennäisesti ylivoimaista joukkuetta vastaan, mutta kyllä täältä Roopen tiimistäkin löytyy, kattokaas näitä kovia äijä ihan riittämiin. Mutta ekaksi nää statsit ja ne näyttää tommoselta, eli 5 liigamestaruutta vaaditaan, 5 liigamestaruutta sieltä Roopelta löytyy. Arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti 63 lupaa semmoista, että kun mä oon tässä koko viimeisen yön valvonut, kello on 11 aamupäivällä, niin sitä, että tästä ei kyllä hyvä heilu todennäköisesti. Kun vielä lisätään siellä tää tiimi päälle, että täältä löytyy nämä äijät ja siellä on somasti kaikki käännetty vielä, että pystytte näkemään ne nimet suoraan sieltä. Jeremy Roenickia ei ole kyllä paljon tullut vastaan tässä 16, vaikka se siellä on nyt legendana pyörinytkin, mikä tulee olemaan sitten jänskättävää. Ja täällä on vielä pakistossakin, en tiedä onko koko jengillä boosteja, saattaa olla jos siellä on jotain Brodinia ja Vatasta, niille mahtuu 5 boostia oikeastaan noille kaikille tuolla, että näin ollen, jotenka me mennään tästä ja herra halusi, että minäpäs invaan tuonne ryhmään tuossa. Joten minäpäs menen sitten mikkeilemään. Heippa hei. Noniin, täällä ollaan sitten niin sanotusti pitkien odottelujen jälkeen nyt tähän hetkeen on päästy. Jos haluat kertoa nyt tässä vaiheessa katsojille jotain hyvin epäolennaista, niin anna palaa. Sinulla on siihen valta ja oikeus. No ei oikein oo mitään. No mitä sitä, IPA 41. Onko täällä jotain historiaa tällä nimellä? No Ilveksestä otettu nimi. Ei tällä oikein mitään historiaa. Nyt huomaa koko ero. Joo, no, aika. Milläs mietteillä sä lähet tähän yleisesti? No, ihan hyvällä lähen. Voittoa haeta. Joo, kyllä mä uskon myös siihen vahvasti. Toki tässä nyt pitää jotain optimismia ylläpitää, mutta kaiken kaikkiaan mulla on kyllä semmonen hazardiolo, että en tiedä. Tässä tolpilla pysyy jo ainoastaan sen kanssa, että tässä on nauhoitus käynnissä, mutta oikeesti peli lähtee tästä jo niinku käyntiin. Ja siitä heti niinku avootteella sitoomiset. Ja täältä tullaan nyt sitten. Oisko JL siitä noin? No. Tässä on eka minuutti mennyt, sä et oo kohta sanonut niinku sanaakaan vielä. Onks sä joku, miksi ihmeessä? Ai, pitää keskittyä peli. No mitäs järkeä näissä ryhmissä on silloin olla? Jos mä saan en kysyä tässä. Odotan vastausta. En tiedä. Ai. Niin se mullekin antaa sitten enemmän lisäpontta ja itsessään katsojillekin, niin se menee sille, että jos on tosi hiljasta meininkiä yleisesti, niin se on vähän viihdearvolle haitta. Niin, mitä ajatuksia sulla olisi tästä? No ei oikein. Ai, maali kyllä. No, kaipa me ollaan sitten tässä hiljaa vai mitä? Mitä aioit? Haloo? Yllättävän usein monta kertaa on käynyt silleen, että mä oon tullut tänne mikin kanssa ja käytännössä vaan selostamaan niinku lämpimiksi. Tossahan ei nähny noita sun kaikkia jätkiä, niin mä oletan, että sulla oli nää Vataset ja Brodinit siellä, niin ne on varmaan boostattu myös. Joo, mä boostasin kaikki, mutta joo. Kaikki boostasit. No ainakin sitten valmistautunut. No tuutko päälle sieltä? Näille jätkille ihan kannattaa tulla päälle. Minä en kyllä painanut R1:stä tuossa, se on se kone, mikä hoitelee näitä hommia täällä. Ei kun niin, joku tässä on nekin pieni. Oho, piti nyt hallussa maali. Hienosti ja varten maali piti olla. Jos kyllä pitänyt tehdä maali. Nyt on. Älä hienosti omaa maalia heitit siinä. MP, Roenick. No on se ihan pakasta sain sen, että
Joo, mä mietinkin, että se on vähän semmonen jätkä, että sitä ei tonne ihan lämpimiksi ostettu yleensä. Yleensä. Ei sitä oo. Ei nää Hutplaasassa ei näy niitä juttuja, niin ne on. Hutplaasassa ei näy juttuja, oi. Ekar, kyllä Mille. Ihan... Ei, ettei nyt ees junttilämäri. Siinä oli Ekar. Ei kyllä paljon tapahtunut. Kyllä ei ollut. Tässä on sanottavana. Ei kyllä kauhean tehokkaasti pompi tuota, eikä tostakaan mene. Ja täältä vielä. Ja tossakin huomas, mutta taas ylivoima. Eli kyllä nyt pitäis pikkuhiljaa pistää sisään näistä paikoista tässä näin. Näin. Nonni, toista paikoista jos ei mene, niin se on kyllä jo ihme just tommos. Kyllä aloitukset ihmeellisen tehokkaita ja tästä jatkuu. Nyt oli kyllä momentumilla saumat tässä pelissä, että heti seuraavasta vaihdosta toinen. No, se on kaksi paikkaa ja kaksi maalia tässä vaiheessa, etkä säkin mahdollisesti pysty samaan, jos sä saat niitä paikkoja tossa. Tossa taas. No niin, sieltä lähtee. Sä jatkat koukkimista. Sehän on kurinalaisuus on tässä tämän homman ydin. Ja oiskohan... Kato, kone otti itsessään. Ihan. Sullakin on muuten maso, mä vasta huomasin sen nytte. Mä muuten ihmettelinkin, kun se kilpisnaippi, minkä mä teen kahteen alaan, se näytti jotenkin kummalliselta, että... Jos normaalisti käy tolleen. Siellähän ei ollut ketään. Tossakin taas hyvät puolustustietoisuudet näkyivät. Ja nyt et kyllä pysty osumaan. Ai sinne men. Suoraan vaihdosta nelosketjun jätkä. Tykkäisikö puhua siitä viime vuoden matsista, jos muistat? No se oli vähän ehkä aikas. Samanlainen. Se oli 4-3, mun muistan sen. Kyllä. On 4-3, se taisi olla. Mm. Siinä pomppi vähän paremmin kyllä mulle. Että. Joo, kyllähän se oikeastaan, kun siten sitä on vähän helpommin analysoida sitä peliä. On ollut itse asiassa kaikki mun kolme maalia yllättävän legittejä. Ainakin NHL-pelin standardeilla onnistuttu taklauksia voittamaan tätä vastaan. Tossa. Nyt tulee, nyt on taas sitä tunnetta siitä, että pomppii pikkuhiljaa. No, mullekin. Oho! Mikä? Sheehanin nopeus. Liian lähellä. Ei toimi sitominen. Ja täältä tulee Jelinas. Ja ei pystynyt ottamaan kiekkoa pois, se tekee maalin siitä. Hetkinen. Oi, Scheifele nappaa. Oho! Ai jees, on siinä. Mutta kun olisi mennyt, jos olisin vaan kärsivällisesti jaksanut vetää veiviä ilman veiviä. Mutta kun en jaksanut. Hei, nyt Scheifele, juman kautta. Ei noin pelata. Melkein omaa maali. Niin, no sä oot Ilves kannattaja joo. Kiekkokausi on kyllä Ilveksellä päättynyt jo aikoja sitten. Niin on kyllä päättynyt jo. Eipä ole jääkiekkoa nyt tällä hetkellä maisemissa. Mutta onhan nuo futiksen EM-kisat ollut tässä, ootko sä niitä kattonut? Oo, kattelu jo. Joo. Nyt kyllä veivi ilman veiviä. Otit mieluummin rankkarin tähän. Niin, pakko olin kokeilla. Sä tiedät, että mitäköhän sieltä nyt tulee. Mihin se oikein veti ton? Tuota noin niin... No ei se noussut tarpeeksi, mutta vedit vaan kun on heittää tämmöset tornat sinne. Saat kyllä viedä tuota hyökkäysalue aikaa, mutta mitäs mieltä saat tosta, että sulla on nyt noin selkeästi ollut hyökkäysalue aikaa etu, mutta et oo saanut kuin yhden maalin. Olis pitänyt kyllä saada, olis paikkoja ollut enemmänkin, mutta ei oo mennyt. 2.48 jäljellä, sä otit aikalisän just tuohon ja nyt saat vielä ylivoima. Nyt on sitä etsikkoaika, joo. Hieno syöttö. Otetaan legit purkua, näin.
Nyt on pakko käytännössä tulla jo, mutta ohjauksesta ei mene. Ja sieltä Ai tulee ai. siehän ja nyt otatko taas uuden rankkarin? Ei, siinä ratkee kyllä peli. Ja semmonen rystyveivi taas vaihteeksi. Ja vielä viimeinen hyökkäys, mutta kun... Hei. Ei se nyt vaan pomppinut tässä pelissä nyt sitten. No, Tossakin oli vielä yksi paikka, mutta... Lopputulos 4-1. Ja... Taklaukset 27-12. Ei nyt sitten. Ei tullu enemmän kyllä. Hyökkäysalueen aikaa oli. Tähdistö näyttää tommoselta. Kokonaisuudessaan laukaukset tasana, vaikka hyökkäysalueen vei herra siellä. Syöttöprosentti tasan. Olisiko se siinä? Onko sulla jotain yhteenvetoa tästä pelistä? Vielä jotain semmoista, no, mitä... No, olisi pitänyt tehdä paikoista maali. Olisi ollut paikkoja tehdä maali, mutta ei vaan tällä kertaa uponnut. No, niin. Okei, okay, no mä niin taidan lähteä rauhoittumaan tästä. Joo, sä hyppäsit nopeasti, hyppäsit pelistä toiseen nyt sitten. Joo. Okei, okay, heippä hei sitten. Heippä hei. Olisiko se siinä sitten, kuten tässä nyt tuli jo mainittua. Näkemiin tältä erää ja tää oli tämmönen tällä kertaa.